Siinä se nyt liplattelee kauniisti auringon valossa. Suomen ainoa meri, Itämeri. Itämeri ei ole suinkaan vain Suomen meri. Siitä saavat nauttia Suomen lisäksi myös Ruotsi, Tanska, Saksa, Puola, Liettua, Latvia, Viro ja Venäjä. Mutta miksi me puhumme nyt Itämerestä? Suomessa vietettiin tämän viikon torstaina Itämeripäivää. Päivää vietetään vuosittain elokuun viimeisenä torstaina erilaisten tapahtumien ja tempauksien muodossa. Päivän tarkoituksena on kiinnittää ihmisten huomio Itämeren luontoon ja sen suojeluun. Tutustutaan mekin tarkemmin nyt siihen, mistä Itämeri on tehty. Itämeri on aika pieni meri. Se on pinta-alaltaan jonkin verran Suomea suurempi. Sen keskisyvyys on vain noin 54 metriä, eli se on matalampi kuin 72 metriä korkea Olympiastadionin torni. Itämeri on siis mereksi hyvin matala. Esimerkiksi Välimeri on keskisyvyydeltään noin 1500 metriä. Toisaalta syviäkin kohtia löytyy. Itämeren syvin kohta sijaitsee Ruotsin rannikolla 459 metrin syvyydessä. Kyseessä on Landsortin syvänne. Ruotsista puheen ollen, tiesitkö, että kaikista eniten rantaviivaa Itämeressä on Ruotsilla? Syy, miksi Itämeri on meri eikä järvi, piilee siinä, että vesi on suolaista. Mutta valtameriin verrattuna Itämeressä on huomattavasti vähemmän suolaa. Paikotellen vesi on lähes yhtä makeaa kuin järvissä. Tämä johtuu pääasiassa siitä, että suurin osa vedestä valuu joista. Meren suolaisuus tulee kuitenkin valtamerivedestä, jota virtaa hiljalleen Tanskan salmien kautta Pohjanmereltä. Itämeren suurimpia ongelmia on jätevesien aiheuttama rehevöityminen. Se on näkynyt useana vuonna esimerkiksi sinileväkasvustoina. Jäätyminen on puolestaan yksi Itämeren poikkeuspiirteistä. Joinain talvina jopa noin 40% eli lähes puolet Itämerestä saa jääpeitteen. Se on tämän kaverin mieleen. Itämeren norppa nimittäin tarvitsee selviytyäkseen lunta ja jäätä.